7. luokan oppikirjan 19. luku. Venäjän vallankumous. Väliotsikko. Valta vaihtuu Venäjällä. Vuonna 1917 sota itärintamalla ratkesi keskusvaltojen voittoon. Vaikka Venäjä oli kyennyt saavuttamaan voittoja Itävalta-Unkarin armeijasta, pakottivat saksalaiset aina Venäjän vetäytymään suurin tappioin. Lopulta sekä sotilaat että tavalliset kansalaiset kyllästyivät paljon uhreja vaativaan ja tappiolliseen sotaan. Venäjän keisari Nikolai II oli sodan syttyessä julistautunut Venäjän armeijan ylipäälliköksi. Todellisuudessa armeijan liikkeistä päättivät tietenkin kenraalit, mutta keulakuvaksi ryhtynyt jo ennen sotaa epäsuosittu keisari sai huonosti menevästä sodasta syyt niskoilleen. Niinpä lopulta maaliskuussa 1917 tapahtui helmikuun vallankumous ja keisari joutui luopumaan vallasta. Vallan ottanut väliaikainen hallitus näytti aluksi saavan Venäjän jaloilleen. Se lisäsi kansalaisten oikeuksia, poisti sensuurin ja lievensi muutenkin valtion kontrollia. Kuitenkin hallitus teki sen virheen, että se jatkoi sotimista. Väliaikaisen hallituksen johtaja Aleksander Kerenski ei uskaltanut solmia rauhaa Saksan kanssa, koska halusi säilyttää hyvät välit Iso-Britanniaan ja Ranskaan. Loppukesästä 1917 länsivallat pyysivät Venäjää hyökkäämään, koska olivat itse vaikeuksissa länsirintamalla. Kun Kerenski määräsi hyökkäyksen tehtäväksi, Venäjän armeija käytännössä hajosi ja miehet lähtivät palaamaan koteihinsa. Seuranneessa sekasorrossa Marxin oppeja kannattaneen kommunistipuolueen johtaja Lenin päätti kaapata vallan. Lenin oli keisarivallan aikaan karkotettu Venäjältä, mutta saksalaiset salakuljettivat Leninin Suomen kautta Venäjälle epäjärjestystä lietsomaan. Ensimmäinen yritys epäonnistui, mutta toinen yritys tuotti tulosta ja marraskuussa 1917 suoritettu lokakuun vallankumous kaatoi väliaikaisen hallituksen. Väliotsikko. Venäjä luopuu ensimmäisestä maailmansodasta ja aloittaa sisällissodan. Lenin tiesi, ettei kommunistihallinto pysyisi kauaa pystyssä, ellei se solmisi rauhaa Saksan kanssa. Niinpä neuvottelut Saksan kanssa aloitettiin ja julkistettiin välittömästi ja lopulta maaliskuun alussa 1918 solmittiin Brest-Litovskin rauha Saksan ja Venäjän välille. Saksa tiesi Leninin hädän ja kiristi itselleen valtavat alueet entisestä Venäjän imperiumista. Lenin oli kuitenkin tyytyväinen, sillä nyt hän sai rauhassa keskittyä varmistamaan kommunistien valtaa Venäjällä. Lisäksi hän ajatteli muiden maiden sotaan kyllästyneiden työläisten seuraavan Venäjän esimerkkiä ja tekevän vallankumouksen. Tällöin vanha valta kukistuisi kaikkialla ja kommunistien johtamat valtiot voisivat yhdistyä. Venäjälle oli syntynyt useita aseellisia joukkoja, jotka halusivat kukistaa kommunismin. Osa kannatti keisarivallan paluuta ja osa halusi demokraattista Venäjää. Syntyneessä Venäjän sisällissodassa kommunisteja ja heidän kanssaan liitossa olleita kutsuttiin punaisiksi ja heidän vastustajiaan valkoisiksi. Ukrainan alueella taistelleita Ukrainan itsenäisyyttä tavoitelleita joukkoja taas kutsuttiin vihreiksi ja ne taistelivat sekä punaisia että valkoisia vastaan. Valkoiset joukotkaan eivät olleet yhtenäisiä, vaan taistelivat kaikki omaan laskuunsa ja välillä keskenäänkin. Lisäksi mukaan sotkeutui Japanin, Iso-Britannian, Ranskan ja Yhdysvaltain joukkoja ja jopa tsekkisotilaista muodostettu tsekkilegioona. Osallistuipa vielä taisteluihin Venäjän entisellä länsirajalle muodostuneiden Suomen, Viron, Latvian, Liettuan sekä Puolan joukkoja. Sisällissota kesti vuoteen 1922 saakka ja sen aikana kuoli arviolta 9 miljoonaa ihmistä. Määrä on suuri, sillä ensimmäisessä maailmansodassa kuoli noin 3,3 miljoonaa venäläistä. Tunnetuimmat sisällissodan uhrit olivat tsaari Nikolai II ja hänen perheensä. Punaiset tappoivat keisarillisen perheen Jekaterinburgin kaupungissa pelätessään valkoisten pyrkivän vapauttamaan entisen hallitsijan. Kappaleen teksti päättyy. Kuva 1. Kuvassa Venäjän viimeinen keisari Nikolai II vallasta luopumisen jälkeen. Kuvan lähde. Kongressin kirjaston kokoelmat. Kuva 2. Väliaikaisen hallituksen johtaja Aleksander Kerenski pitämässä puhetta toukokuussa 1917. Kerenskin hallituksella oli aluksi laajaa kannatusta, mutta päätös sodan jatkamisesta osoittautui kohtalokkaaksi. Kuvan lähde Wikipedia. Kuva 3. Vasemmanpuoleisessa kuvassa Lenin vuonna 1916 maanpaossa Sveitsissä.
keskellä kommunistien juliste, jossa Tov Lenin lakaisee saastan pois maailmasta. Oikealla sairas ja raihnainen Lenin vuonna 1923. Viimeisessä kuvassa rasitus, murhayritys ja aivohalvaus ovat jättäneet jälkensä. Kuvan lähde, Wikipedia, englanninkielinen artikkeli Leninistä. Kuva 4. Kuten aina, lapset kärsivät eniten myös Venäjän sisällissodassa. Valtaosa kuolleista oli siviilejä. Kun sotaan yhdistyy vielä osittain tahallaan aiheutettu nälänhätä, ovat kuvassa näkyvät katulapset heikossa asemassa. Kuvan lähde, Wikipedia. Luku 19 päättyy.